se vaan pelleilee. What? Tänään mä teen niinku sitten esittelyvideo. Ja mä esittelen niinku mitä mä sain niinku synttärilahjaksi joltain ja mun mummolta. Ja taakaa. Moi. Ekana tulee olemaan pitkät spinnerit. Joo, sulla on enemmän pitkät spinnerit. Tämä on yksi pitkät spinneri. Hei, tahdoksä tuo pyöräyttää? Tuu pyöräyttään! Ja mä pyöräytän se mun sormelta. Tämmönenhän tää on. Sitten mulla on tämmönen vihreä. Noniin. Onks sä valmis? Joo! On hyvä! Tämmönen vihreä. Vähänkö tää on cool? Sitten on vielä yksi, mutta joku niinku nyysäs sen. Se on semmonen lightning fidget spinner, missä tulee valot. Ota. Ei oo toi. Ei oo toi. Minne vitsiin mä heitin sen? Ottakaa pikkuhetki. Mä teen semmoista, että kun mä kerron sitä nimeä, mä jakaan sen. Näin. Siinä se on. Mikäpä muukaan tyyppi se on. Ja kuin Aaron. Tää on jättipuku. Sitten mulla on tää Clay, mitä mä en saanut edes synttärilahjaksi. Tässä on tää jättipuku. Siinä on kiva pyssy. Mennä sä Lennys! Se olisi voinut laittaa tosta se on tuolla. Noniin. Ready? Set. Siis mä sanoin, että ready? Ready? Set. Ui vittu. Noin, siinä se jättipuku oli. Oi. Sitten mä tuun näyttää Aaron. Aaron. Tämmönen pieni jätkä. Meillä on tämmönen outo varuste. Sitten on Claymorrington. Mä haluaisin Claymore. Meillä on tämmönen miakka. Tämmönen. Ja mä haluaisin Claymore. Ui vittu. No niin, nyt tää on mun tämmönen. Sitten tämmöten mastin ja ite. Nerf for nothing! Tai niinkö? Toni, mitä saataan kun saataan kuomuta Nerfillä? Nerf for nothing! Nerf for nothing. Nam nam. Hei. Pommi! Ja, mä tappaan.